Ennen kuin ryhdytään tekemään omia tekoälysovelluksia, on hyvä harjoitella luokittelijan käyttämistä. Tai oikeastaan opettamista. Gen AI, opetettava kone, on luokittelija, jonka sinä voit itse opettaa. Miten tekoäly oppikaan asioita? Ai niin, syöttämällä sille dataa. Gen AI opetettavalle koneelle syötetään dataksi kuvia. Voit syöttää sille vaikka kuvia eri sienilajeista, jolloin teet siitä sienilajin tunnistajan. Mutta kustakin sienestä täytyy olla useita kuvia. Mitä enemmän dataa annat luokittelijalle, sitä paremmin se toimii. Katsotaanpa, miten Gen AI opetettavaa konetta opetetaan. Tämä opetettava kone löytyy selaimella osoitteesta tm.generation-ai-stn.fi. Ja tältä se näyttää. Eli se on luokittelija, jolle me voidaan opettaa, että miltä asiat näyttää. Esimerkiksi voidaan opettaa vaikka, että miltä kissa näyttää ja vastaavasti miltä koira näyttää. Antamalla sille dataa kuvina. Aloitetaan. Otetaan ensimmäiseen luokkaan kissa. Painetaan tuosta webkamera, niin päästään ottamaan kuvia. Se saattaa kysyä, että sallitaanko kamera, ja sitten sen pitää laittaa, että salli. Eli otetaan 3 kuvaa kissasta. 1, 2 ja 3. 3 erilaista kuvaa. Riittääköhän se? En usko, mutta katsotaan. Siinä oli kissa. Sitten laitetaan koira. Eli tämän luokan nimeksi laitettiin koira. Ja webkamera. Otetaan koirasta kuvat. 1, 2 ja 3. Ja sitten täältä voi laittaa lisää luokka, niin saadaan enemmän kuin 2 luokkaa. Näitä voi olla kuinka paljon haluaa. Kani. 1, 2 ja 3. Ja nyt näette, että tässä on tullut tämmöinen nappi, että opeta luokittelija. Opetusdata on annettu, niin opetetaan. Nyt täällä näkyy syöte, eli tänne nyt me voidaan testata, että miten tämä toimii. Kani. Se näkee tässä koko ajan kania. Minäkin olen kani. Entä tämä? Kissa. Koira. Ei ole varma, jos tämä koira on tälläin päin. Ei todellakaan ole varma. Entä jos kissa on miten sattuu, niin kyllä se sen tunnistaa. Entä pupu tai kani? Okei. Entä jos mä tuon tämmöisen kissa? Nyt se ei ole enää varma. Entä jos mä otan vähän lisää dataa näistä? Otetaan kissasta lisää kuvia. Tällä kertaa valtavasti. Painetaan tuo nappi pohjaan ja otetaan kuvia. 15 kuvaa, 20 kuvaa. Otetaan vielä tästä muutama kuva. Noin. Nyt on paljon dataa. Otetaan koirasta sama homma. Joo, eiköhän se riitä. Sitten vielä kani. Noin, nyt on lisää dataa annettu. Opetetaan luokittelija. Mitäs mä näytän sille nyt tämän kissa? Se on vähän varmempi siitä jo. Se on vähän sille, että onkohan tuo koira vai kissa. Kyllä se on aika varma siitä, että se on kissa. Minähän en voi tietää, että millä perusteella se ajattelee, että se näyttää samalta kuin tämä. Se vain tekee johtopäätöksiä sen perusteella, että se on saanut monta kuvaa, josta se tekee semmoisia yleistyksiä, että okei, no kai kissat näyttää tuolta, että niillä on tuommoisia ja tuommoisia asioita.
Kani toimii hyvin, tosi hyvin. Ja koira. Jännä juttuhan tässä on se, että vaikka mä opetin sen tunnistamaan tämän kissan, niin silti se on hyvin varma, että tämäkin on kissa. Vähän menee sille, että koira tai kissa. Nyt se näyttää koiralta. Nyt se alkaa arpomaan ja nyt se näyttää kissalta. Joo. Eli mä annoin vähän lisää dataa, niin se tuli varmemmaksi asioista. Tämähän ei riittäisi tietenkään siihen, että mä menen ottaan kuvan kissasta ja annan sen tälle, niin että se tunnistaisi varmasti, että mikä on kissa. Mä voisin tuoda ihan internetistä selaimella lisää kuvia tänne. Eli tuonne kissaan voisi ottaa hakukoneella kissa ja kuvahausta voisin tuoda eri kuvia kissoista. Nämä on helpoin tuoda sille, että otetaan hiirellä kiinni. Ei pudoteta tuohon, vaan pudotetaan tänne. Mennään tänne välilehdelle, missä tämä on auki. Tämä opetettava kone. Ja puotetaan sinne oikeaan luokkaan. Tätä mä voisin tehdä paljonkin. Mä tuon tänne useita kuvia. Näitä voisi tuoda hirveästi tänne, mutta minä nyt tähän esimerkkiin otan vaan muutama. Sitten tuo vielä koira. Koirasta paljon kuvia. Noin. Ja tämä kani varsinkin meillä on tosi heikolla tolalla, koska täällä on tämmöinen oranssi puku tällä kanilla, niin siinähän ei ole hirveästi järkeä. Tuodaan kanista monta kuvaa vielä. Oho, nyt se meni koiraksi. Tuolta voi painaa. Eli mä voin kuratoida minun dataa, eli ottaa sieltä vääränlaista dataa pois. Ja taidan pystyä myös siirtämään sitä tällä tavalla. Nyt se jäi myös tuonne, eli mä poistan sen tuolta. Näin. Eli ei tarvi hätääntyä, jos asiat menee väärin paikkoihin, niitä voi siirrellä ja poistella. Noni, riittäköön sitten ja taas opetetaan uudestaan. Eli mä paransin mun luokittelijaa sillä, että mä toin sinne lisää dataa ja monipuolista dataa. Katsotaanpa, toimiiko vielä. Kani on edelleenkin tämä ja kissa toimii, koira toimii, minäkin näköjään koira, pikkusen kani myös näköjään. Sitten tuonpa tämä kissa. Tuntuu olevan taas vähän varmempi tästä kissasta. Mä voin tuoda tänne myös tiedoston. Eli tiedoston arvioitavaksi tälle tekoälylle. Eli otetaanpa vaikka joku kaninkuva, mitä mä en vielä käyttänyt. Otetaan tuommoinen kuva lelukanista. Aika varma, että se on kani. Riittävän varma sanoisin. Tuonpa tuommoinen puinen kani tänne oikealle. Testiin. Siitäkin on aika varma. Entä ihan oikea kani? Luulee sitä kissaksi. Ei kovin hyvin vielä toimi. Pitäisi vielä parantaa. Tuosta se on varma, että kani on kuvassa. Tämä tuolta kani. Kyllä se on aika hyvä. Sanoisin, että mä oon nyt tyytyväinen tähän. Kissasta on 93 kuvaa, koirasta 71 kuvaa, kanista 65 kuvaa. Aika monipuolista dataa. Toki suuri osa siitä datasta on tätä kuvia näistä leluista. Mutta netti on pullollaan kuvia, mitä voi tänne dataksi tuoda. Ei tarvi välttämättä webbikameralla ottaa ollenkaan kuvia. Mutta sitten mielenkiintoinen juttu on tämä, että mä voin lähteä ottamaan vaikka uloskin näitä kuvia. Sillä tavalla, että täällä on tämä kolme pistettä esimerkiksi kissan kohdalla. Niin mä voin avata täältä tämmöisen QR-koodin, kun mä laitan tee yhteistyötä. Kolme pistettä, josta klikkaan tee yhteistyötä. Ja siinä on se QR-koodi. Tuon kun skannaa puhelimen tai tabletin kameralla,
ja menee sinne linkkiin, niin selaimelle avautuu mahdollisuus ottaa näitä kuvia. Ihan sillä laitteella, ja ne tulee tänne livenä tänne, eli reaaliajassa tulee tänne dataksi. Eli kissalle on oma QR-koodi ja linkki, koiralle on oma linkki ja kanille on oma linkki. Eli ei tarvitse jäädä luokkahuoneeseenkaan ottamaan mitään kuvia, vaan voi lähteä seikkailulle. Sitten kun on sen homman saanut tehtyä, eli on mielestään riittävästi dataa saanut ja on tyytyväinen siihen omaan luokittelijaan, niin sitten voi klikata täältä seuraava ja pääsee tämmöiseen toimintaosioon. Eli miten tämä meidän tekoälysovellus, luokittelija, reagoi kuhunkin luokkaan, minkä se tunnistaa. Me voidaan laittaa se sanomaan kissa silloin, kun se näkee kissa, mutta se voi olla myös, että tuo on selvä kissa. Koirahan se siellä, silloin kun koira nähdään. Näen kanin. Katsotaan, toimiiko. Laitetaanpa webbikamera tuolta syötteeksi. Kani. Tuo on selvä kissa. Hyvä. Koirahan se siellä. Tuo on selvä kissa. Mä voisin tänne vielä tehdä yhden luokan, missä on ei mitään tilanne, koska en minä ole koira. Mä voisin tehdä tänne ei mitään. Eli webbikameralla lisätä itsestäni kuvia. Minä en ole mitään tässä minun luokittelijassa. Voisi vähän mennä piiloonkin. Nyt se tietää, miltä näyttää ei mitään. Voihan opettaa luokittelija uudestaan. Ja nyt on tämä ei mitään tilanne, koska mikään ei ole tässä kuvassa. Ja sitten mä voin laittaa tähän, että ei tule myös mitään tekstiä silloin, kun ei ole mitään. Kätevää. Näin, hyvin toimii. Voin myös äänittää. Voisin laittaa vaikka tuohon, että täältä sallitaan taas mikrofoni, kun mä painoin tuota äänitä. Klikataan sitä. Kissa. Nyt mä äänitin sinne, että silloin kun tulee kissa kuvaan, niin sen pitäisi sanoa kissa. Kissa. Noin se sanoo kissa. Voin tehdä saman koiralle ja kanille. Voisin laittaa kuvaankin näkymään. Kissan kuvan. Voisin tänne tuoda esimerkiksi. Voin täältä vaikka tältä opetusdatasta tuoda kissan kuvan, jonka se näyttää silloin, kun kissa näkyy. Koiran kuvankin voin tuoda täältä tuonne kuviin. Koiran kuva. Kanin kuva. Otan kuvat näkymään ja kanin kuva. Katsotaan, toimiiko kanin kuvaan, niin näin kanin ja kanin kuva tulee sinne. Mä voisin tänne myös tehdä sille, että kun sen sijaan, että kuva tai tuo ääni tulee, niin tulisikin joku YouTube-video vaikka tai ihan mikä vaan linkki, jonka kautta pääsee johonkin. Silloin kun vaikka kissa näkyy, vaikka tulisi video, että mitä kissa syö ja missä kissat elää luonnossa, mikäli ne olisi luonnon olosuhteissa. Eli voisi tehdä tämmöisen opetussovelluksenkin. Mutta näin tämä toimii. Eli tiivistettynä otetaan monipuolista opetusdataa, opetetaan luokittelija, testataan luokittelijaa ja korjaillaan opetusdataa, kuratoidaan sitä dataa, että mikä on hyvä dataa ja mikä on huonoa dataa ja onko riittävästi dataa. Sitten voin tässä syötteessä aina testailla, tuo tiedostoja tai ottaa webbikameralla. Voi työdä myös tietokoneelta. Tai itse asiassa tässä voi ottaa ihan taas QR-koodia ja lähteä kokeilemaan tätä sovellusta. Tällä QR-koodilla ei kerätäkään luokkiin dataa, vaan tällä testataan tätä. Mutta sitten kun on tosiaan testailtu, niin voidaan laittaa myös tämä toimintakuntoon. Eli mitä tapahtuu silloin, kun ne tunnistukset tapahtuu, niin sitten siitä saadaan ihan semmoinen sovellus tehtyä. Ja näistä tulee sitten seuraavassa oppitunnissa esimerkkejä, mutta nyt
rohkaisen teitä rohkeasti lähtemään ja kokeilemaan tätä opetettavan koneen opettamista. Tehkää tämmöisiä testiluokittelijoita nyt, niitä ei tarvi olla hirveän järkeviä, kunhan pääsette tähän tekemisen makuun. Seuraavilla tunneilla on sitten tarkoitus tehdä ihan sellaisia järkeviä ja jotakin ongelmia ratkaisevia luokittelijoita. Ja niistä tulee esimerkkejä seuraavassa videossa. Kiitos!